valitettavasti neljä Aatu Laakso ja syöttäjä 6 Ville Rekola. Ja voittoa toinen paljaissa 1.49, maalintekijä numero 26, näkyy tasavuori, ei syöttäjä. Ja samassa ajassa pojitteen aika liian.
Ranskus ajassa 11.52 voi Koppela ja numero 41, eli Törmänen 2 minuuttia huutoksi.
Tsekkiä numero 44, Miro Grönberg ja syöttäjä 26, Veikko Sikkonen. Korjataan 86, Jomi Juuttonen. Thank you.
Thank you.
rangaistusajassa 27:57. Hoikko, pelaajalle numero 6, Repola 2 minuuttia, kampitus.
Ja SC 33-40 HJK siirtyy 7-3 johtoon. Maalintekijä numero 26, Tasavuori, ja syöttäjä 33, Oskari Utriainen ja 6, Ville Repola. Maalintekijä 33, Oskari Utriainen.
syöttäjä 26, Henrik Tasavuori. Käynnistyy toisen erän viimeinen peliminuutti. Thank you.
Thank you.
10 maalaajassa 57-27. Vali Pekemmä 16, Tokka Fisker, sieltä 23, Sanna Darivan ja 14, Jani Kivinen. Thank you.